Emil, ootko miettinyt, mikä susta tulee isona? Joo, ajattelin ryhtyä kampaajaksi. Hyvä valinta. Tukka kasvaa aina takas. Työt ei lopu koskaan. No mun isällä ei kyllä enää tukka kasva. Ai niin. Wow! Mikä toi on? En mä tiedä. Varmaan joku avaruusjuttu. Tukikohta tai semmonen. Melkein. Se on tukiasema. Näitä on ympäri maan. Ja yhdessä ne muodostavat näkymättömän verkon koko Suomen ylle. Tulevaisuudessa tekin voitte katsella videoita, kuunnella musaa tai ihan vaan surffailla netissä milloin ja missä vain. Rajattomasti, nopeasti ja ihan pikkurahalla. Nyt mä tiedän, mikä musta tulee isona. Tukiasema? No ei, kun... Ja niin meistä tuli Elisa Missionaries from Finland. Ja minusta tuli se tukiasema. Tavoitteenamme on maailman paras verkko.